Oletteko ennen ollut testissä? Selvä, tää ei käy. Sinä tiedät homman nimen, eli sun tehtävä on annetaan sen pyöriä siinä hetken aikaa ja ihmetellään ja aikuiseen ikään tullut koira ja onko tää ollut sulla pennussa? Ja minkälaisissa olosuhteissa asuu? Oliko se ihan maalla niin maalla, että siitä ei ketään käy? Okei. Aivan. Ja miten se sinne on sopeutunut? Päästä katalutiin. No mites vahtiiko se, kun se kuulee nyt vähän enemmän ääni? Niin, mites kooditeltu? Kukaan käy kylässä. Selvä, ei tarvitse koiraa siirtää pois tai mitään, se päästään vieraan. Nyt tää on yksi. Oletteko sä harrastanut tämän päivän? No, mutta se on kuitenkin nähnyt maailmaa ylipäätään, että tiedät, ja on päässyt autolla reissuun. Ei ole vierasta sillä puhumattamiseen vieraaseen paikkaan. Ja millä sä palkkasit sitä Tottiksesta ja kautta? Levyllä, leikkii, vetäätä vai noutaa sopimuksella? Selvä. Sopimuksella toinen on niin vanha, että vala liittyy. Tähän leikitetään valaa. Mennyt kirjoitettiin tarkoituksella ja pitää vaan vastustaa siellä. Tää on vaan siinä ja sen sille koiran talukin. Tää on ihan hiljaa. Oi, taitava vala, hieno paikka. Lisää, lisää. Ei väliä. Hieno mies tommonen. Joo, pidä vaan sitä kiinni. Oi! Oi!
Ai tyttö. Jeena oli vaivissa. Missä? Kyllä emäntä saa olla iso ja katsoa. Ei totta nyt. Mikä siitä? Niin, suojaa. Totakin niin pätkä. Voi olla, että se kuormittuu ehkä vähän, että se haluaa kätellä vaan muualle. Sijasta on tämmöinen haukka, niin että menee niitä haisteluja ja katsoo vaan muualle. Tämä oli niin kuin ääripäätöistä. Seuraavaksi meillä on puolustushyökkäys. Oikeasta kädestä läpi ja sitten vähän löysin. Sen käden ympärillä vastaan. Se riittää sitten. Ja jälleen kerran. Näin. Sillä tulee semmoinen ote, että se ei pääse sitä. Jaksetko pidellä? Eli kohti auto. Heti kun alkaa pikkuinen esille, ja painopiste alhaalla, kädet kiinni kropassa, niin sä saa sen pidettyä siihen, vaikka se lykis mihin sinne jauhaan, ja sä pysyt sen toisella paikalla, ettei tule sitä takana. Kädet kiinni kropassa. Vastapuolella, ja pyytää irrottaa saa. Sitä ennen ei anna yhtään luosaa. Kyllä. Hyvä. Voittaminen. Niin kuin
Niin kuitenkin on. Niin se täyttänyt. Ehkä tulee hei. Ai sillä on tukko tuolla. Kortsulla tiivissi tukko. Ai jaa. On sellainen paikka. Jos siitä muikka. Ei. Vaikea tehtävä sinulle. Saa ikävä. Pitää pysyä tätä viivaa. Siellä toisessa päässä makaa tuota haavaa. Tuulta päästä sinne päähän sitä haavarin kohtaa. Joo. Ja minä käyn paljon. Haavarin nyt käyn. Ei saa olla mitään. Haalarille haalarin koppaa ylös välittömästi takas. Joo. Ja nyt pitää muistaa, takas tullessa pitää olla pitkata. Takas. Pitää kauttaa sitä. Joo, se sotkeen on niin aamuisen makaron. Se voi olla se vetääkin, kun joo, niin kannattaa pistää. Joo. Haalarille heti takas tullessa. Mitä vaan. Tänne päin. Se pyytää paljon. Pitää saada se koira oikein noumaan sen perään. Saa tehdä ihan mitä vaan tulee sen. Mä olen kuullut kehossa valtava. Just on esille vedessä, on niin paljon, että ei mitään ole. Kuukauden vaan. Lähti vähän paikkoja on vaikuttaa koko selkeitä kausia. Mitä tämä on tässä tutkimuksessa, miksi joku sanoo, että miksi sä oot ottanut? Mikä on siinä, koska mä en tiedä saksalaisia. Se on jokainen, että ei tiedä, se nyt ei ymmärtänyt, että kuka kaikki muuten ero. Ei.
semmoinen, minä ajattelin, että sain niinku kolmannen kautta tietää näin, että hänelle on soitettu Euroopan kontaktille soittanut, mikä varten on ihminen, Joo, ja mikäs täällä oli joku Marko? Voi palata koiran luo. Sä voit alkaa kehua. Meillä on enää laukaukset jäljellä. Vähän leikkiä, jos haluatte antaa koiralle perseeseen. Niin, Joo, kyllä. Ei sitä itse voi enää niin. poisittelee. Pime oli vaikea. Mitä siellä tapahtuu? Niin kuin mä tiesin. Mä kutsuin sitä useampaan otteeseen siellä ja sitten se tuli avustettuna sieltä, mutta Se on ollut monelle vaikea. Joo. Kyllä se. Eikö ollutkin aika pitkä? Oli ja on monenlaista siellä kyllä alla ja Niin joo, kun mä oon tosi paljon. viimeksi kun mä oon ollut luonnollisesti, ei siellä ollut mitään Joo, siis hirveästi erilaisia kaikkea. pohjamateriaaleja. Ei Et se oli siinä viimeisellä kulmalla paha, missä se tuomari ootti. Niin kun se, mietin, ei se ehkä niinkä tuomari katsoi, mutta sitten kun joku semmoinen laata, mikä piti vähän niin kuin ääntä siinä, niin sit se oli, että ei tossa voi mennä, sitten tajunnut kiertää sitä. Et se oli niinku, tiesinkin, niin se on vaikea. Mutta toi oli yllätys, että se puolustaa. Ai niin joo. Ai jämä. kuristuu ihmekköön vähän. Päänkartulääkkä. Pää. Se kotia on. Kai se Akita täytyy katsoa. Onko tää näin kauan karva vai onko se nyt? Siis se on hirveä karvan lähtö. Karvan lähtö. Se on helvetin huonossa karussa nyt. Eikö oo? Eikä. Mutta ohjaajasta tuntuu. No, ihan jees. Siis arvasin, että se pime on vaikea tälle ennakkoon, tai olin sitä mieltä, että se on. Mutta sitten puolustus tuli ehkä yllärinä. Siis silleen, että se puolustaa, kun se haukkuu niin vähän siis normaalielämässä muutenkaan millään lailla niinku. En minä oikein tiedä, en mä sitä ehtinyt niin hirveästi seurata, kun piti muistaa aina kaikki ohjeet. Niin. Okei, mutta tunnistit oman koirasi siellä. Kyllä, joo.
Hyvä. Käydään vähän läpi, mitä tänne laitettiin ja käydään ihan osa osalta. Sulle luonnetesti onkin aikaisemmin tuttu, niin tiedät, että kokonaisuus ratkaisee. Pisteiden paikka tulee sieltä koko radan suorituksesta, vaikka onkin sitten erikoiskokeita sitten joka osa-alueella omansa. Eli lähdetään toimintakyvystä, mikä on se koiran oma rohkeus. Ennen kaikkea kuinka järkevästi se toimii ja itsenäisesti pystyy ratkaisemaan nämä tehtävät ilman sun apuja ja joutumatta pelon valtaan. No, siinä on erikoiskoe toi kelkka sekä pimeä huone. No, kelkalla sen toiminta ei ollut kovin järkevää, se poissulki sen kelkan, eikä pystynyt sitä vastustamaan. Mutta kuitenkin tosi vähäisillä sun avuilla se varovasti tuli sen sitten tsekkaamaan. Pimeä huone oli sit ihan totaali katastrofi, että siellä sille ei toimintakyvyt riittänyt ollenkaan. Ne alustat, sillä on ilmeisesti jonkinasteista alusta-arkuutta, mikä kertoo myös siitä toimintakyvystä, että sieltä puuttuu sitten rohkeutta ylittää noita alustan vaihtoja ja pimeässä huoneessa ei mitään aiheutettua ärsykettä ja peloketta ole, eli kaikki mitä koira kokee siellä pelottavaksi on täysin sen kuvittelemaa ja se kuvitteli siellä olevan paljon kaikkea pahaa. Hirveästi sä joudut sitä kutsumaan, sekään ei auttanut, me jouduttiin siirtää sua lähemmäksi, sekään ei auttanut ja lopuksi sitten, että oli tosi koiralle näkyvissä valaistiin huonetta ihan täysin ja kutsuit sitä ihan hirveästi, niin sitten se uskalsi tulla sulle. Samoin sitten silloin mahdollisuus osoittaa toimintakykyä myös tuossa seinällä, terävyydessä ja puolustuksissa ja tämmöisissä ja niissäkin se jonkin verran osoittaa sitä, että sieltä pystyy, että sillä jonkin verran sitä on, niin kokonaisuus huomioiden se nousee tonne riittämättömään -2. Terävyys, eli koiran se aggressiokynnys, kuinka herkästi se vastaa aggressioon sille aiheutettuun ärsykkeeseen. Ei ole herkästi vastaavaa sorttia. Siinä on erikoiskoe seinäkoe ja siinähän koira osoitti, että mä en halua asettua ihmistä vastaan, en halua vastata aggressiivisesti, niin me lopetetaan, me ei turhaan lähdetä kaivelle, koska meillä on arvosana siinä vaiheessa jo selvä. Kun se ei sieltä puoleen välin mennessä mitään sano, niin se on tie. Ja sitten lopuksi katsotaan vielä, että onko se plussa vai miinus. Eli mä käyn kattoo, että pureeko se mua vai ei. Ei pure, sillä selvä se on +1. Sitten pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Ja puolustushalu, miten se teitä tiiminä puolustaa. No siitä huomioon ottaen, että sillä ei tuolta rohkeudesta ole apuja saada sitten ollenkaan, niin sillä haluja kuitenkin löytyy. Se ihan tosissaan sieltä murisee ja haukkuu ja pysyttelee siinä sun lähettyvillä ja jopa siellä takata vielä antaa selkeästi käskyjä Mikkelle, että vaikka rohkeus pettää vetää taakse, niin se kuitenkin sieltä sen verran sanoo, että se nousee tuonne kohtuullinen killitti +3. Taisteluhalu, sen leukojen ja lihasten käyttö, erikoiskoen toi keppileikki tuossa aluksi ja sitten sillä on mahdollisuus näyttää sitä taisteluhalua esimerkiksi kelkkaa vastaan tai puolustushyökkäyksessä tai muissakin noissa osauksissa. Ja siinä kepistä tarttuu kiinni, pikkasen kun saadaan konetta käyntiin, niin lähtee vastustamaan. Keppi kuitenkin vähän elää siellä, lämmittelyn jälkeen sitten puristaa vähän tiukemman otteen, kestää jopa vähän uhkauksia. Ei taistele kuitenkaan radalla niin raivokkaasti muita meidän kohteita kohtaan, että me voitaisiin nostaa se tuonne suureen, siten se pysyy +2 kohtuullisesti. Hermorakenne. Paineistuu koiratestin aikana, kuormaa lähtee kertymään, lähetys lisääntyy, kuolaa tippuu ja selkäpiirtä laskee, ääntä vähän laskee, mutta palautuksia katsotaan ja palautuu ihan normaaleissa aikatiloissa. Joka osa suorituksesta. Sitten nousee häntä, kun sä oot sitä kehunut ja vähän kiertänyt. Eli se on +1, hieman rauhaton koira. Temperamenttisen vilkkausaste. Tämä on myös vähän semmoinen, se ensin tuossa osoittaa, että jee, minä tulen täältä ja olen hirveä tsemppi päällä, mutta sitten kuitenkin silloin viive siinä huomiossa. Se ei ole ihan just oikea aikainen, oikea suuntainen.
Että vähän viivellä tulee pikkasen diplomaatin puoleinen on siinä temperamentissaan. Se on +2 kohtuullisen vilkas koira. Kovuus, sen muisti. Miten se muistaa on ikävät asiat, kun te palaatte niille. Ja se pystyy sun tukemana tulee ja ohittaa ne ihan hyvin, käy tsekkaamassa ne. Mutta semmoinen pienoinen muistikova vähän väistää sitä kohdetta ja muistaa sen, että toi oli äsken ikävä ja varoo sinänsä sitä, mutta ei mitään sit sen jälkeen, kun se on tutkittu ja todettu vaarattomaksi. Eli +1 hieman pehmeä koira. Luokse päästävyydessä ei löydetty yhtään mitään ongelmia, se on täysin hyvän tahtoinen luokse päästävä avoin koira. +3 siitä ja laukauksetkin, niin ei niissä itse laukauksissa mitään ole. Se oli sitten toi radan aiheuttama pieni stressi, mitä se vähän se ja se kuuli ne ihan vaan normaalilla tavalla. Pisteitä saatiin 142 plussaa ja tuolta toimintakyvyn riittämättömyydeksi nipsastaa se 30 pinnaa pois, niin 112 jää. Okei. Tuleeko sulle kysyttävää joka kohdassa vielä? No ei oikeastaan. Ei sen kummempia. Hyvä, selvä juttu. Kiitos paljon kun toit koiraa testiin. Hyvä, kiitos.